Okei, täällä ollaan. Tervetuloa maailman suurimmalle, pienimmälle, pisimpään jatkuneelle aktiiviselle YouTube-kanavalle. Joo, ja minä olen teidän isäntän Siirtäjohra ja toivotan teidät jälleen kerran tervetulleeksi katsomaan Dota 2. Ja nyt kokeillaan vähän erilaista hahmoa. Eli mikähän se on se... Pusher, joo, tällä ne on kiva. Mä oon jopa muuten pelannut tällä hämähäkillä, mä voisin ottaa tuon uudestaan. Ei mikään ihan nyt lempiukko ollut, kun mä tätä kokeilin, mutta eiköhän se ollut mene. Johan, to heti kun otti nauhoittamaan, sitten kuivu suu ja sitten tuli yskä, juman suka. No niin. Joo, eli kaksi viime peliä nyt oli ilman nauhoitusta. Anteeksi, kolme viime peliä ilman nauhoitusta, joista kaksi viimeistä mä pelasin just tämmöisellä periaatteessa Soul Herolla, joka niinku hoitaa hyvin torneja. Ja ne kaksi sitten voitinkin aika hyvin. Ja sitten se kolmas, niin sitä en sitten voittanut. Mietitään otetaan toi saman tien. Aivan, ja nyt on tullut tämä try out hero build. Hero builds recommended items and lässyn. Mutta tässähän nämä. Mutta entäpähän mie tommoselle käyttele. Vielä. Okei, eli mikä se on? Tämä on... Toi olisi tietenkin ihan jees. Mikäs tänne menee? Tollanen. Joo. Tänne meni tällainen. Yes, indeed. Niin mulle tosiaan nyt verkkoa. 30 seconds to battle. Hauskaa, kun en ymmärrä. Food pick tied jotain, en taju. I noob. Yes. The battle begins. Joo, ja siitä on vähän aikaa tosiaan ollut, kun viimeksi nauhoitin tota pelin. Osittain joo, johtui vähän siitä, että itse olin sen verran huono niissä peleissä. Niin ei silleen napannut. tehdä pelejä suoraan putkeen lisää, koska nämä on tyysiä katsottavia. Ja nää tässä kun tekee live-pelejä ja sitten niin se on vähän siinä vaikea silleen tietää, että milloin pelistä tulee hyvää. Että jos itse oot hyvä, niin silloinhan siitä varmaan tulee ihan ok katsottavaa, mutta ei sitä kai muuten. My mother says no. Jäs. Aha, mutta johan nyt on niinku... Olis täällä oikeesti vaan kaksi? Herra isä siis. No, se oli kyllä aika känkkipänkki niinku, en nyt suoraan sanottuna edes tiiä miten noin pääs käymään, mutta voi pyllä. Oma moka varmaankin hyvinkin, tai pakko olla oma moka jos niinku tässä tasolla depastaa, että... Toisaalta toikin kyllä menettää aika nätisti, että... En tiedä, se verkko olisi jotenkin jo semmoinen, mikä mä tarvittisin. Tosin sehän on niin helppo vaan hommaa sen toteemin siihen, niin se on sit siirros. Ja tuolla on toi... Toi mua ärtää se nyt suuresti. The Silk Road beckons. Katsotaan nyt saada tää aikaankin. Et tosiaan kahta kokeilin toinen olisi aika monisti itteä, siis jo valitan, mä oon nimi muista ihan niinku pyllymuisto. Niin en tosiaan muista sitä onko nimeä. Mut se on jo se joka monisti itteensä, tai aina kun sä löit, niin sit se monisti ja lässyllä sun ihan hauska ukko. Niin se ehkä niinku
oli silleen parempi. Nyt se yksi vetämään, mä tapaan tuon teiltä pakkaan. No. Ei mulla mitään, millä mä auttaisin sua, kaveri. Tää mun ukkula iskee niin leluja. Ton saisin tosta. En kerke. Eikä kerke. Miksiköhän meille tuli toi? Te taas tota. Mässeitä ei tarvitetaan toinen. Niinpä, kuka tuon teki? Ja kyllä joku sen teki. Sititidit, se on. Ei tässä nyt kauheasti ole yksin mitään chance. Ja no onneksi se yksi on jo tulossa tuolta. Aika hyvin sain tosiaan, että... Tää verkko on mukaan. Olis mulla kaksi verkkoa? Mulla oli ihan näitä, niin pistetään toinen tuohon. Jos olisi tosiaan äskenkin tainnut tän laittaa, niin sen tarvii paremminkin. Ne hankkii toteamin kyllä ihan varmasti. Siitä ei ole kysymystäkin. Jotkut tälleen niitä kiusaan tässä, mutta... Nyt otan siitä tuohon. Siinä on ihan hauskan näköinen. Toi pois tosta. Noin. Jas nyt ne känkkii mitään nukoon tästä. Ha! Kerkesin mennä näkymättömäksi. Mä hainoinkin tonne yhtälö. Yes. Nyt kun se oma tulis tohon noin, niin homma on toimis. Tosta yes. On helposti. Puncture. Haste. Smoothest. I'm under attack. Yes. Puu. Yes. Mikäs muu on tuolla? Menet... Aha. Kuinkahan pitkään tuokin kestää? Shift noin, päti. Yes. Tuo vois käydä tossa tappamassa noin. Itse kun tässä ei ole semmoista niinku sneak... Onkohan tässä niinku semmoista sneak attack? Bonsa. Ei väärä klikki. No, osmahan se kuitenkin. Miss mid, yes. Taas toinen saa tehoa tehoa tohon. Alhaalta puuttuu. Niin meiltä puuttuu alhaalta, kyllä. Ei oo kuriiria, joten pitääpä lähteä tonne ylös asti. Tollanen ja sitten... Oiski sille, etten saa mitään muuta. Yes, tosin täytyy varmaan toi myydä tosta pois, koska nyt mulla ei ole tilaa kengille. No, tosta. S-
Säridit, mä tuun, kun mä pääsin. Stretching my legs. Pitäskö se toi sitten ottaa tai toi? Otetaan enemmän toi. Noin. Toki mä saan sitten Was there a twitch on my web? Niin, no tietenkin toi on tässä saman tien saatan mukaan, mutta... Tulees nyt sieltä tulee. Mä saan tosta ehkä nätisti just yhden tapon, ja siitä voi ensin. Shitty titits. Jos olisi joku vähän parempi, niin sehän olisi toiminut ihan loistavasti. Mitäs tuolta toi pois? I advance. Radiant structures are fortified. Miksi? Ihan hassuja on tommosia parannuksia siis. Haste. Pitäisikö ottaa toi kuu vähän paremmaksi tai tää oli, no joo. Joo. Yes. Missä mun oma? Se meni tonne. No way! Mä en edes tiennyt, että täällä on tommonen ukko. Nyt niin on toi perkeleen kepukka. Tämä. Kun auttaisin, jos pystyisin. Mother is angry. That's a change of plans. You feel me? Saankohan mä haettua ton tosta kaupasta? Katsotaan, se on ihan varma. Toivottavasti saan. Nyp. The enemy is Tai sitten tota, kun niin on nyt pylväät. SS no SS, missing no SS. Ei ymmärrä. I have more lives than legs. Noin. Nyt tää antaa tolle ihan oikein. Yes. Sitten seuraava näystyslista saatetaan noin keng. Ei katsota, kun otetaan toi. Mihin mä sen vedin? Tonne mä halusin sen. The Silk Road beckons! This... Mikä? Wait, mitä? Mitä? Aa, tuo, nämä! Nää sekoilet mitä helvettiä. Tänne laittaa tuohon. I promised you to my path through the web over your eyes. Onks tää nyt jossain tosta? Saan tuon. Feel my fangs! Kun niin on se jossain täällä alhaalla se. Ne verkkoon sit noin. Tapa! Tapa! Ei ole kimeä, eli minulla te vain kuulette omian. Pitäisikö tehdä tähän yksi verkko noin? Hei hei! Was there a twitch on my web? Ei se taitaa olla sille, että toi verkko näkyy myös vastustajille. Mut eipä siinä mitään. Meillä on äsken toimi aika netisti pelotteena. Sit mitäs toi maksaa? 125. Shitty didits. Mother comes. Otetaas vähän pakkia, Teo. Teo sun kanssa nyt. Please, end that fast. Get Miss B. Mm.
My bad. Mutta onneksi hei tuhlasin kuitenkin rahani, tai siis hän tuhlaan käytin rahani fiksusti. Niin, ja jos ette ole huomannut, niin kanavalla, eli kun menette ihan siihen mun niin pääsivuille, jos te olette mun tilaaja ja klikkaatte mun kanavaa, niin se taitaa viiä teitä suoraan syötteeseen, jossa sitten lukee kaikki mun ladatut videot. Mutta jos päädytte sinne, niin menkää siihen ihan mun niin pääkanavan pääsivulle, jossa on niin se esittelyvideo ja näin tolleen. Siellä on uusi taustakuva, jota pääsette sitten ihailemaan. Olis toi niinku merkki, että tänne tulee. Niin joo, semmonen uusi kuva tullu jo. Classic Gameissähän on samalla lailla tuut. Pikkukuva. Heitetäs toi tohon. Kukahan täällä? Ei niin ole mitään, millä ne näkis. Hähähä, mä sitä kielin. Tapa, tapa! Ih, kyllä minä kato perkele pystyn. Nyt pitäisikö päästä klikkaamaan noin. Pakitetaan tohon. Otetaan nyt yksi tommonen. Eli nyt saa yhden verkon lisää. Eiku 4 verkkoa, herra. Voisi periaatteessa laittaa sit yhden tähän. Tänne ei niitten kepukkaa yltäkään sit. Mihin ne omat nyt kaikki katsos? Was there a twitch on my web? Kolme, kolme, kaksi. Ihan ok. Ei, mitä mä klikkaan? Enkä tonne, mun piti klikata typerää. Yes. Sitten noi kengät oli seuraava. Regeneration. Mitäs sit puut? 450. Yes. Enkerkä. Se oli vähän oma Niin, jos mä olisin käyttänyt ultin, niin mähän oisin saanut sen alas, mutta... Hidastaako tää vastustajia? Ei. Se olisi aika kätevä periaatte, tai siis voisi antaa loogista, että jos siinä on hämähäkin seikki, niin hidastaa vastustajia. Mutta toisaalta epämittään. Epämittään kerkesin onneksi taas tullaamaan omat... rahani. Ehkä taas vähän liikaa deppainen. Tonne mä otan mukaan. Tossa... 450. No. Nice look on the map. No tiedän, että niillä on wardi tuolla tämäs. Yes, indeed. Deeks tornikin paljasta. Mother comes. Eikö se kököttää tossa noin? Se on aika vähän. Pitäisikö mennä sit tänne? Otetaan tää käy. Hitsikin toi yksi ois nähti saada tosta, mutta... Nyt tossa on kloonoja liikaa, et mieltä ne uskaltaisin mennä. Oikeesti niille ei tää... Mihin ne katoo? Vääh! Sokea minä. Mikäs toi? Top tower, who gives a shit? Yes.
Yes. Yes. I'm still hungry. Smooth as silk. Yes, indeed. Tässä periaatteessa käy hakemassa noi kengät. No, en mä viitti nyt, kun kaikki on tässä. Ei viitti lähteä. Sweet home. No, en kai minä nyt mikään tankki tässä perkele ole. Siinä on kolme meitä. Joo, ne näkee niin meidän ton kepin niitä kyllä kyllä. Illusion. Illusion. Kun mentäisiinkin niin känkkipänkkimään, toi menis niin yksin tuolla, että... Yes. Ne heitti tohon jonkun wardin. My brood needs food. Was there a twitch on my web? Jouduin katotukseen. Ja musta tuli nähtävästi omia tommosia. Mielenkiintoista. Mut nyt hyvät tiimiläiset, minun mielestä meidän pitäisi tehdä jotakin. En vaan jaksa kirjoittaa asiasta. Wait heal then you. Yes. Mä käyn kuule kohta hakee ne kengät, jos ei tästä tuu mitte. Painun hakee ne kengät, nyt ei jakaa ottaa. Kökötin siinä koko ajan, niin minä haan kengät. Heist kit. Joo niin. Tehän täällä menee ihan omilla linjaillaan, kun me vaan kökötettiin tossa. Kukaan ei jaksanut tehdä mitään. Ja toi verkko toimii hyvänä pelotteena tossa. Noin ei uskalla oikeesti liikkua siitä kauheasti. Jänkkikee nyt vensissä. Noin, nyt on bootsit. Mä tää on... Mikähän sä oot? Täältä toi tällänen. Jokainen piste lisää vahinkopisteen terveyttä. Annetaan toi. Mikäs mulla olisi seuraavana vuorossa? Tollanen. Yes. Ne menee, no mä menen tänne näin nyt, koska nyt meillä lähtee toi sortti tosta. Ja miksi meillä ei ole kuriiria? No, samalla olisi kysyä, että miksi mä en itse osta kuriiria meille, mutta... Mites täällä oli tornin kunto? Aikas kova. En viitti reagoida heidän pingauksiin. Perääntykään. Ai niin kun tässä on näin pitkä tää cooldown. Noin, mutta... Mä tuot... No, menkö. Motherless cur. Sitten. My palps are all a tingle. Save me. Yes. The web over your eyes. Eiks mukaan mene näkymättömäksi tässä? Menihän se näkymättömäksi. No ei, mikä muu on täällä niinku? Oho, yes. Otetaas vähän pakkia, aika paljonkin pakkia, mut... No ei se mua kiinni enää voi saa. Hui, kun meni pitkälti. Mitäs täällä on? 900, 325, 135, noin. Ei! Juu, Nero minä.
Yes. Joo, aika 325 on siis seuraava. Niin no sehän kyllä pistää siihen sellaiset keltaiset värit ympärille, että... Tai reunat, miten totta. What the game? Your top tower is under attack. Smooth as silk. Joo, meillä nyt menee towerit kyllä hyvä tiimiläiset, niinku, että pitäis niinku... Ehkä, siis mitä meidän kaikki debas, no voi, ei oo elämäkevät. Elämäkevät. Se on niinku elämän keväästä, niin otetaan se elämä vaan ja sitten siihen kevät. Yhden elämän yksi kevät. Ei koko elämän kevät. Your top tower is under attack. En mä jaksa tähän tää verkkoa tehdä. Kun niinku tässä äsken, kun mä olin täällä alhaalla, niillä oli täällä yksi herra pitämässä tota tornia, ettei se etene se linja täällä alhaalla, joka on niinku täysin loogista. Ja olen mä nyt tehty noin ylimääräisillä verkoilla tällä hetkellä mithyyn. Tää tähän väliinkin nyt on koko pituus. Voi elämä. No, tämä on aika sitten aika. Tämä voisi mitä nyt vaihtaakin noin. Mother comes. Mother comes. Hei, mutta kuhalee. Neropa, mitä on? Oliko ensimmäinen? Yes. No, tulkoot sitä verkkoa nyt sitten. Yes. No, käy toho, en halua jäädä. Your middle tower is under attack. A silken path. Jos ne laittais vaan sen jutun tähän näin, niin nehän näkis meikäläisen, mutta... Mut kattokaa nyt miten loistavaa peluuta niinku vastustajan joukkueelta niinku, että mä sain yhden tornin täältä alas ja nyt ne tuli tänne. Nythän mun pitäisi järjen mukaan siis vaihtaa puolta tonne toiselle puolelle. No voi elämä. Yritys hyvä, mutta nyt ei ihan vaan onnistunut tietenkään, että... Kun nyt taas niillä on tässä neljä, ja niin kuin me hyvin nähtiin tästä, tämä yksi tyyppi lähti mennä jonnekin muualle, niin se käy varmaankin hakkaan tuon meidän keskitornin tuot paskaksi. Kyllä, noopsit, sitä samaa. Pitäisikö ottaa tuolla, niin voisi se ottaakin. Noin pitää nyt kyllä tuhota tosta. Noin hevo helvetti aina. Turhaa vie tiloa. Eli yksi tollanen, ja sitten mitä saan, niin tonne alas. Toi. Tän. Nää. The enemy's top tower. The Silk Road beckons. Kun en mä nyt nää syytä, niin et miks mun tässä pitäis kököttää. Mä menen kun tuhoon ton... Tonne asti menen, mut... Mä menen tuhoon tän. Yes, no näinhän mä teenkin. Where are you all? No en mä tiiä kuule, hei. Koska siis homma ei yksinkertaisesti vaan toimi nyt niinku. Et jos me koko tiimillä kenkitään tästä ja sit me toivotaan, että me saadaan tapettua noin niinku. Kato se yks tuli takas. Niin toivotaan, että me saadaan se yks siitä tapettua, niin ei sen toi ihan niinku puhena. Mut jos me saatais täältä tää alas, niin oiskos kuule vähän bueno. Elikkä toi tohon. Sit vaan nopeesti tapetaan nää uutta. Tapa! Mikäs mulla on yhä, onks myöhä nää
kaverin parannukset. Ei, mikä parannus mulla on päällä? Yes. Aha, nehän teleporttautui suoraan tänne. No hyvä yritys! Ei, et, jos olisi ollut tyhmiä vastustajia, niin nehän eivät olisi tajunneet tuoda tänne. Ihan omasta mielestäni hyvä yritys. Aivan, no joo, eihän toi tietenkään maksa mitään tanssittaa 3-5 niille yhtä tyhjän kanssa. Mutta toisaalta niinku samaan aikaan, jos joku olisi iskenyt tähän torniin ja joku iskenyt tähän torniin, niin hommahan olisi siinä. Mut nyt sitten omat on täällä. Tää vähän silleen niinku... Jos tossa olisi niinku muut huomanneet lukea peliä paremmin, niin ne olisi tosiaan menneet tekemään jotain fiksua. Mutta eihän sitä nyt vaan olettaa, kun en kirjoittanutkaan heillä yhtikäs mitään. Mut joo, mua nyt ärsyttää toi. Nämä nyt menet tämä. Siis kun tää on... Ei sankariyksiköihin olisi pitänyt vaikuttaa. Mut miksi mä en äsken nyt teillä? Miksi ei teillä ole mitään, jos mä klikkaan nyt se taa? Nyt se fui elämä. Toi on niin typerä suomennus. Tai no siis kai se nyt siitä ymmärtää, mutta niin kuin en äsken nyt sitten. Eli kun mä halusin tossa, että se vaikuttaa just nimenomaan näihin pikkusiin vaan. No, minä odotan. Hieno, hieno. Toivottavasti se oli sun uuti, mä oikein rakastan. Se oli sun uuti. Mikäs näistä on aihe? En tiedä. Otas näistä nyt siellä. Tuo on jo. Toi on vähän huono ehkä toi mun verkko-ostos toi. Hei, mullahan on 3 hämistä. Minne te viette? Niille ei oo ketään, niillä on 3 heroa tepassa ja me päästäis käveleen taas suoraan sisään. Yes. Tule nyt sieltä läski. Your bottom tower. Yes, I web your eyes deceive you. Tota ei saa vettä. Puncture. Ai justis. Mikä backdoor protection on? Voi elämä. Tollasia backdoor protectioneita. Mä muuten jopa yritin gökläillä. Tota, backdoor protectionia. Niin tota siis, eli jos sen onnistuu epäypäämään, vai mikä tässä on se typerä epäämään, tai tällaisen typerä suomennus, niin tota... Smooth as silk. Niin silloin se sit tulee tommonen, että se palauttaa 50 HP:ta per kerta. Mut niinku en tajuu sitä tota kyllä sitten yhteen, että kauanko se kestää. Tai petas nähdä sit pois mennä. Ai seitti kaataa koko mettä. Toi on muuten hyvä tietää. Was there a twitch on my invisibility? No siis kun mä menisin tuohon, nyt kun niinku jumalauta, siis se, että me jahdataan niitä nyt ympäri mettää, kun niillä on niinku täällä ukko, niin mikä logiikka siinä on, hyvät naiset? Yes. Hyvät pikkupojat nyt. Home sweet home. Ja nyt te, kun ne on tässä, niin omat kököttää sitten tuolla kaupassa. Aisiks ton mä saan nostettua noin? Mitäs toi maksaa 900? Kun ois niin kuin hei nätti tuhota tästä pari törnit ynnä muuta kivaa, yes, mutta... Indeed. Muu ei oo istäs nyt. Nyt voi karva pyllyt niinku omat. Perääntykää, kyllä. Tällä konstillahan me voitellaan tää homma. Kyllä.
Eli näinhän se paras syökkäys on suomeksi perääntyminen siis, ja sitten juostaan kotiin ja annetaan olla. Kun nyt jumalauta, minä en jaksa olla tossa. Nyt jumalauta, mä tuhoan tän tästä taas, tai yritän tuhota yksin, kunhan mä tässä saan vähän sitä aikaa. Vahinkoa tänne. No niin, ja tässä ei edes oo sitä, nyt sieltä tulee taas toi tyyppi, mitä ei mua haittaa. Niin kuin nytkin, nähdään, mä sain 3 tyyppiä tänne. Niin, miksi tässä nyt sitten omat... Siis niinku kriippi pelottaa teitä. Tää on hyvin mielenkiintoinen juttu niinku, että tässä on siis meillä omia heroja nyt 3 kanssa. Ja yksi kriippi kasa, 5 kriippiä, niin ajoivat meidän 3 heroa plus meidän 5 kriippiä takaisinpäin. Tämä on hyvin mielenkiintoinen seikka tässä pelissä nyt sitten, että kriipit ovat näin tehokkaita, että omatkaan kriipit eivät voita vastustajan saman määrän kriippejä, plus meillä itsellä on 3 eroa. Mutta ei siinä mitään, että... Se oli vähän niinku... Mitäs mä sain sitä vahinkoa siihen? No kyllä se taas vähän liikkuu. Mut kun se perkuukko saisi vähän niinku puolustusta tai jotakin, tai joku meni jollekin toisen tornille, niin... Mut se sitten, että lymytään tässä näin nytten niinku... Mut niinku mitään ei tehdä. Varotaan, ettei vaan ite kuolla. Toki hyvä idea siinä sanoo. Nyt okei, saat ehkä känkittyä ton yhden tosta. Noin, excellent. Mä en kyllä ikinä kerkeis ton, että turhaa ees murehtia, miksi en kerkeä. No, nyt ne on kaikki tuolla. Niin nyt periaatteessa, jos ne jatkaa tot työntämistä, niin mä pääsen tuhoon tätä tornia. Mutta onks tässä yhä ses? Miksi tää on tää siis? Kun mä en ihan ymmärrä. Siis niinku, onks tossa nyt oikeesti tää Backdoor Protection? On. Mother comes. No nyt ei oo enää Backdoor Protection. Siis liittyyks toi oikeesti jotenkin niinku siihen niinku tota... Tässä vähän pakkia, toi torni lopettaa mun hakkaamisen. Minä en oo tehnyt sille torni mitään pahaa. Ai, nyt tulee kuolemalla, me saattaa talas. En tarvi kerätä salas. Saan mä sen noin talas. The enemy's bottom tower has fallen. My lord will avenge me. We're sick. Omasta mielestäni... No joo, en tiedä nyt sitten, oliko nyt niin hyvä sittenkään. Tästä toi maksaa 16. Hitsi, kun mä en osaa noita vielä niinku, että... Mut hei, sain pahan tornin alas. Eli nyt ollaan torneissa jopa yhden johdossa. Kyllä mä uskon, että tästä hyvä tulee nyt jumaan tsuka, kun vaan niin kun mä saan ton viimeisen tornin täältä alas. Joo, joo, ok, hella. Mä lähdin miettimään, että tuossa äsken sitä Backdoor Protectionia, eli onko se silleen, että siinä pitää olla omia kriippejä mukana, niin sit se ei ole Backdoor Protection. Tosin sit mä en kyllä ymmärrä tätä, koska täällä mä olin aivan varmasti. En ole ihan varma. Kato, niillä alkaa palaa proppu. Tai sitten se vaan kaatuspeli. Joo, eli tää olisi nyt semmonen, mikä otetaan alas. Ja nyt meillä on hyvin toi yksi sininen tuolla ylhäällä estämässä, että ei sieltä mennä läpi. Niin nyt mä tuun tänne teidän kanssa, otetaan toi yksi torni alas, jonka jälkeen sitten joka puolelta hyökätään yhdessä. Te ette tietenkään kuule mitään, mä voisin tietenkin puhua tätä englanniksi teille niinku julkiseen chattiin, mutta en vähän jakka. Yes. Mites tässä on? Nyt on vähän liikaa ehkä populaa. Ja taas tuota tuohon verkkoon. Toi aika hauska kyllä oikeesti toisen toi heitto. Mennään hyvät naiset! Missä täällä on populaa nyt? Nyt on mennyt vittu, kun on sekaisin. Ei, tässä on kyllä liikaa nyt, mä sekoisin tää. Liiku taas pois tuosta. Ihan niinku varhaiks. Yes.
Ei, se olikin noin voimakas. Gem, okei, onks täällä gemi? Mä en tiedä, onks se tässä. No joo, yksi haile. Tide! Mikä on Tide? Onks meillä joku nimi, hero, jonka nimi on Tide? Tässä on Tide. Okei. Okay. For what don't destroy game? Oiks toi sun ulti taas? Sä, mä en ymmärrä tota liiku! No, mut mikä siinä? Jos sitä nyt haluaa käyttää, niin saa käyttää. Joo, eli nähtävästi me hävitään aivan törkeesti iskuvoimassa nyt. Eli nyt se pitäisi just nimenomaan vaan niinku täällä näin. Hyvä kriipit, go go kriipit. Tonne mä menen nyt. Synnysnukka. Mä olisiko tietenkin kiva saada toi perkeleen rahasumma nyt, kun saa viimeinkin. Missä tässä oli tota ukkoa? Mä käyn nää tappamassa tossa. Tule, tule nyt sieltä. Pistäisikö tähän ihan nyt webin? No. Ihan niinku se haittaa, jos mä saan tehtyä niitä 8. Ai ai ai, ei keretä tonne kyllä. Keretään, niin tapatte sen. Tehkös! Missä on mukkoara vaan? Ei helvetti, mä oon jo tänne. Mä oon elämä, kun en keskittynyt, niin kun ois pitänyt arvata. Yes. Hei, osaatko sä antaa mulle ton? Et osaa. No, mä kävisin kotona hakemassa itelleni ton lelun. Eiks mulla nyt oo kaikki osattoa? Kyllä mun käsittääkseni on. Mikseihän meillä oo kuriiria vieläkin? Mitä se maksaa? Nyt kyllä pistän tulemaan. 150. No, se mä kerkeen justiinsa kotiin mennessä saada. Unstoppable. Yes. No niin, kuriiri. Noin. Jaksa täällä. Mother comes. Hyvä, nyt oli hyvä ulti, koska siellä oli oikeasti porukkaa sanot sisällä. Tule ukko, tule, kun toi nyt saatais tosta. En kerkeä nyt enää saada. No, pakkaa vaan. Se on ihan hyvä, että en käyttänyt tota uutia tossa äsken, koska mä vähän silleen mietiskelin, että käytänkö vai enkö käytä. Ja varsinkin nyt, kun mä sain sen upgradein siihen, niin... Stretching my legs. Joo. Koska siis se, että jos me saatais yhteen paikkaan megakriipit, niin sehän olisi aivan loistava, mutta... Tää on tietenkin ärsyttävä nyt. Your top tower is under attack. Mut mä veikkaan, että tässä käy just nyt silleen, että tota mä en saa noita tota. Et siinä on se backdoor protection, koska mä oon täällä yksin. Mikä mua oli terveyden palautuminen tässä? 8. Tää on tietenkin, nyt mut on helppo tappaa tässä näin, kun mä yritän näitä tappamaan, mutta... Feel my fangs.
No mä käyn tsekkaamassa ton. Että onko siinä se hyppää mun päälle. Monster kill! Stretching my legs! Mene vaan. Kun sä ois sun niin hyvä. Mother comes! Koska nyt toi mä saan jopa ihan hyvän vahingonkin aikaan. Yes. Mut mä haluaisin olla tässä mun seitissä. Was there a twitch on my web? Yes, indeed. A shitty digits. No, mä pääsen piiloon tänne. Tässä olla aika hyvä. Mitäs toi jos mä nyt tehdä? No joo, toi olisi pitänyt kyllä tehdä tossa. No. Mummoka! Joo, on se ehkä vähän liian vaikeeta tota. Ton se puolet. Perhä kuule, kun sitä on niinku vähän. Et ehkä mun pitäisi niinku työntää tätä koko linjaa aloittain täältä ylhäältä. Niin se voisi olla ehkä vähän fiksumpi idea. Kuin että mennään tonne. Koska mä en ole ihan varma siitä backdoor protectionista. Että jos se tosiaan on silleen, että se vaatii, että se on joku kriippi lyömässä kanssa. Niin sit mulla ei ole mitään pointtia. Eli onks nyt towerit silleen, että ne johtaa yhdellä kyllä. Little fish eats the big fish. Holy shit, double kill. Slarkhead. Death quickly does it not for long. Ei tonne, ei oo järkeä tonne mennä kyllä nyt. Niin tulee liikaa, omat syntyy helvattan. Yes. Pitäisikö mun mukaan, oi elämä niin kuin sanon minä. Tää on just tätä niinku niin. Tätä että. Mitäkin perskutat laittaa tohon jonkun näkin paljastuksen. Easy prey. I advance. Your middle tower is under attack. Your middle tower has fallen. Skittering. Your middle barracks has fallen. Your yes. Middle barracks are under attack. Your middle barracks has fallen. Pull the web over your eyes. No, mä jätin tosi toi paljastusjuttu tossa. The predator is prey. No, nyt on kyllä kuollut liikaa. Se, että nyt niinku lymyy tässä mettässä, niin en ole ihan varmaan onko se paras idea. Joo. No joo, omat kuolemat on kyllä ihan pyllystä. Toi bottle voi olla, tai en mä sillä käyttää yhtään. Let's win it with divine. My enemies will pay with their liquefied. Me and you can win. No me en nyt näitten kanssa seuraks puskeen tät linjaa. Hetkinen. Voi elämäni.
silken path. Was there a twitch on my web? Ne tulee tähän kyllä kaikilla, että se on siinä se huono, että onks... Yes! Ne tulee tohon. Yes! The Silk Road beckons! Web of lies! My palps are all a tingle! The enemy's top tower has fallen. Taas tosta on selvää, kuka on vielä aina, kuka ei. Jää, tässä on joku paljastusjuttu. En tiedä, ei voi nähdä vielä. Joo. Kerkeskö yksikään meiltä paeta? Ei tää nyt kerätä. Mutta saatiin vähän yks tosta. Eli onks mulla nyt taas toi oma juttu, niin on tota... No, mentiin. Vois mennä tätä alhaalta puskea. Ja on nyt kyllä jumantruka kuolee ihan liikaa. Sitten taas noita nyt pari. Just. No, fine. I advance. Come to mother. Yes. Yes. Skittering. Get to him! What would your mother say? Your wealth of legs fit in death is duty! It never reaches three. Double kill! Throw that on a triple kill! Game of True Sight. The enemy's top barracks has fallen. Go, my sweet lord. I ought not be discouraged. Kyllä nyt toiset jossain... Tai hetkinen. Aivan, kato, kun mehän saatiin barrakki nähtävästi alas. Nyt pitäisi jo kyllä painaa itse, että ei nää sitten tosta läpi, että synnys nyt romu. Dire structures are fortified. I escaped death. Your middle tower is on attack. In my web, your eyes deceive you. Don't track me down if you can't finish the job. I stalk my prey. None shall spot the spider breath. No, hey, ai, se on 21, okei, okay, se on noinkin semmonen peliero. Mietin, et ihan 25, okei, okay, mä oon tainnut jäädä kyllä niin just jälkeen muistu. Your
Your middle tower is under attack. Your middle tower has fallen. Niistä ei päätä. Your ancient is under attack. Joo, oli keke. Mishynä mitään. Please comment me, no fucking way. Ah, what bauble is this? Another for my collection. No joo, kyllä mä ihan omaan pelin olin suht tyytyväinen, ei siinä nyt mitään, että... Pitää ne ottaa uusi peli tosta noin, mutta hei, te katsoitte juuri äsken maailman suurinta pientä pisimpää jatkunut aktiivista YouTube-kanavaa, ja minä olin teidän isäntäni Sirteohjelma. Ja toivottavasti jatkatte kanssani matkalla paremmaksi, kyksi pelaajaksi. Näkemiin!